Tervehdys Inderes TVn katsojat. Meillä on täällä haastattelussa Puilon toimitusjohtaja Juha Saarela. Morjesta kesää, Juha. Morjesta kesää. Miten luonnehtisit teidän Q1 kehitystä? Joo, Q1 oli, oli haastava ja, ja, ja tuota, sanosiko, että kvartali alku meni ihan tyydyttävällä tavalla, mutta kyllä huhtikuu oli sitten heikko, kuten tuossa aiemmin jo kerrottiin. Meidän viime vuoden Vertailuluvut tietysti olivat erityisen kovat, ja siihen aikaan elettiin korona-aikaa vielä, jolloin kysyntä oli epänormaalia ja, ja normaalia, siis tavallista kovempaa. Se tietysti näkyy nyt sitten, että meidän toimintaympäristöön tuli häiriötekijöitä, ja ne näkyy tässä meidän kvartaalissa. Se oli haastava kvartaali. Vertailukelpoinen myynti tosiaan laski 5 prosenttia, ja vähittäiskauppaan tuntuu, että tulee tosi eri puolelta vastatuulta niin Miten sä rankkaisit näitä eri tekijöitä, niin kuin tärkeysjärjestykset, mikä, mikä teillä on niin kuin isoimpana haasteena tässä kvartta? No Hyvä kysymys, mitkä tärkeimpiä on, mutta kyllä ainakin kolme isoa tekijää pystytään tunnistamaan. Ensimmäinen oli, oli tietysti, tai yksi oli Ukrainan kriisin alkaminen, joka laittoi tietysti asiakkaat ja ostokulutuskysyntää osto vähän eri asentoon, ainakin hetkellisesti. Sitten koronan päättyminen, että... Tuota, selkeästi näkyy kyllä tiettyjen tavaroiden myynnissä. Ja yhtenä kysymys tietysti oli tuo viivästynyt kevät, eli varsinkin toi huhtikuuni oli meillä heikko. Ja, ja tuota, me ollaan eletty ainakin pari vuotta tässä aikaa, jolloin kevät sesonki on tällä toimialalla alkanut eri, varsin hyvin. Ja tämäkin takia ne vastaluvut ovat tosi kovat. Eihän se Suomessa ole mitenkään ihmeellistä, että välissä on säiden puolesta tai tuota, heikompia keväitä tai huonompia syksyjä, aivan normaalia. Toisaalta meidän tyyppisessä tarjoamassa ja meidän tyyppisellä valikoimalla, niin nämä on hetkittäisiä häiriötekijöitä. No, hyvä, että ulkona paistaa ne aurinko, niin kauppa käy. Mitä sitten katsoo näitä meidän ennusteita, niin ne, erityisesti ne muut kulut, niin ne ylitti odotukset. Niin mikä siinä on tehnyt sitä kasvua? Joo, se on totta siellä on muutamia, Se on sirpaleinen, sirpaleinen otsikko ja koostuu useista erilaisista, öö, tosin osaa väliaikaisiakin. Pörssiyhtiönä toimiminen on tuonut meille joitain sellaisia kuluja, mitä meillä viime vuoden q ei ollut. Ja voisi mainita, että joitain tällaisia hankekustannuksia, kuten meidän verkkokaupan siirto Itäkeskuksesta Espooseen, niin on, on tuota, tuonut meille väliaikaisia kustannuksia. Ehkä nämä ne suurimmat tekijät. Me tullaan kiinnittämään huomiota nyt tässä tilanteessa myös näihin muihin kustannuksiin ja pitkällä aikavälillä näitä ei pidä nousta. Sitten varastotasot oli noussut yli 100 miljoonaa euroa ja selvästi vertailukaudesta, niin sanoitte, että nyt, nyt, on tarkoitus laskea niitä varastoja loppuvuotta kohden, niin mitä konkreettisia toimia teillä on tässä käytössä ja sitten jos miettii, miettii että onko parempi myydä alennuksella vai säästää ensi vuoteen nämä, erityisesti nämä kevät sesongin kamat, mitä ei ehkä tule myötyä. Me ollaan tehty erillinen suunnitelma, aivan tuotetason suunnitelma niiden tavaroiden osalta, mitkä vaativat erityishuomiota tai erityistoimenpiteitä. Tässä kohti on hyvä, mainita, että tällaisten vahvasti, voimakkaasti varastonarvoa nostavien tuotteen lukumäärä sinänsä tuotteiden kappale lukumäärä on sinänsä varsin pieni ja ne liittyy pitkälti kevät ja, ja tuota kesäkauteen. Toisaalta meidän strategia on kasvattaa tuota omien merkkien ja omien merkkien sisällä olevien tuotteiden lukumäärää, joka luonnollisestikin nostattaa vähän varaston arvoa. Tässä on yhteisvaikutusta lisättynä tietysti tähän äsken mainittuihin toimintaympäristön haasteisiin, eli kevätkauppa ei ole sitten lähtenyt vain liikkeelle. Öö, on järkevää se on tapauskohtaisesti katsotaan tuotteitaan, että mitä kannattaa myydä alennuksella, mitä ei. On olemassa enemmän hintaherkkiä tuotteita ja sitten on olemassa myös tuotteita, joiden kysyntä ei välttämättä lisännyt, tuota, vaikka hintaa lasketaan. Samaan aikaan meidän on hyvä ennustaa ja pitää ennustaa myöskin, mikä on hankintahintakehitys tulevien kuukausien aikana ja ensi vuoteen. Siihen vaikuttaa aika monta tekijää. Siihen, tuota, muun muassa valmistamisen kustannukset, jossa on raaka-aine, raaka kustannukset, energiahinta, merirahtien hinta ja myöskin valuuttakurssit. Ja tuota, näiden yhteys, pystytään muodostamaan käsitys siitä, että mitä kullekin tuotteelle pitää tehdä. Varastotasot tulevat laskemaan loppuvuoden aikana. No. jos miettii sitten vielä, että saatavuustilannetta ja kustannusinflaatiotilannetta, niin onko teidän myymissä tuotteissa niin havaittavissa, että saatavuustilanne olisi helpottamassa tai toisaalta onko se inflaatio maltillistumassa, kun kysyntä nyt pehmenee ihan globaalisti? No mitä saatavuuteen tulee, niin tällä hetkellä ei nähdä, että meidän myynti merkittävästi jäisi siitäkin, että saatavuusongelmista. Meillä on toki 30 000 tuotetta myynnissä ja aina siellä yksittäisissä tuotteissa voi olla esiintyä hetkittäisiä saatavuusongelmia, mutta isossa kuvassa niin merkittäviä ei ole eikä näköpiirissäkään ole. Mitä tulee tavaran saatavuuteen myös niin kuin laajasti ottaen, kun katsotaan meidän tavarantoimittajakenttää, niin tavaransaanti kaiken kaikkiaan on tuota, varsin hyvää ja turvattua. Isoja ongelmia toimitusketjussa ei tällä hetkellä ole, vaikkakaan normaalitilanteessa ei eleitä Merirahdit ovat edelleenkin normaalia korkeammat verrattuna, ja, verrattuna pari aiempaan vuoteen. Tuota, Pieniä indikaatteja siitä, että, että kustannuselementtejä, mitä tavarahankintaan liittyy, niin pieniä indikaatteja on nähtävissä, että, että olisi helpottamaan päin tiettyjen raaka-aineiden hinta ja muun muassa merirahtien hinta on tullut jonkun verran alaspäin. Mutta kovin vaikea on vielä ennustaa tuleville kuukausille, mikä sitten kehityksen ja kustannusinflaatiosuunta kaiken kaikkiaan on sitten laskitte pari viikkoa sitten ohjeistusta. 31.3. annoitte sen edellisen ohjeistuksen ja silloin näytti vielä kaikki hyvältä. Niin mikä teidät tässä aika lyhyessäkin periodissa niin ehti yllättää? Kuten tuossa aiemmin sanoin, niin kvartaalin alku, helmi ja maaliskuu myynnillisesti suju varsin tyydyttävästi. Ja huhtikuu oli meille heikko, joka tietysti sai meidät sitten tuota, pohtimaan ja, ja, arvioimaan loppuvuoden, loppuvuoden tuota, sekä myynnin että tuloskehitystä, ja tämä johti tietysti siihen, että minkä takia me alennettiin meidän ohjeistusta. Öö, yllätyksenä oli se tietysti U Ukrainan sodan aiheuttama epävarmuusmarkkinassa öö, ennustettua voimakkaampi inflaatio, ja viivästynyt kevät johti tietysti meillä varastointikustannusten merkittävän nousuun nämä oli ne tekijät. No, miltä loppuvuosi näyttää? Niin, me nähdään, kuten tuossa aiemmin jo taisin mainitakin, niin me nähdään ja meillä on kokemusta myös siitä, että tämän tyyppiset asiat ovat kuitenkin varsin lyhytaikaisia ja markkinoilla on kyllä yleensä tapa korjata kysynnä ja tarjonnan laki yleensä korjaa tilanteen ennemmin tai myöhemmin. Huilon konsepti sisältäen valikoiman tällaisen päivittäisen käyttöön tuota, tarkoitettujen tavaroiden valikoiman ja ja edulliset hintatasot niin kyllä toimii myöskin näissä olosuhteissa ja me kyllä uskotaan että tuota, tuota, tilanne sinällään tästä normalisoituu ja, ja tuota, me nähdään että meidän suorituskyky tulevien kuukausien ja loppuvuoden aikana myöskin paranee. Kiitos ihan hyvistä vastauksista. Kiitos.